Joo, nyt Tuhmis kävelee tässä Jontien Beach Roadilla ja voi sanoa, että bussit on täällä päin aika korkeita. Ja on tunattu tuolta pohjasta. On vähän tuningvaloa, kaiken näköistä. Tässä olisi vähän opittavaa suomalaisilla dösäfirmoilla. En tiedä, miten poliisit meillä suhtautuisi tohon, mutta korkeita on dösät. Tuntuu, että 4,5 ei riitä tossa korkeudessa. En tiedä, näyttää ihan hemmetin korkealta noin bussit. Sinne ne sujahti tommosesta pienestä. Meni ihan hipoin kattoa ja 2 dösää peräkkäin. Mut hienoja vehkeitä. Valoa riittää, vilkkua joka suuntaan ja kaiken näköistä. Joskus tiellä kun tulevat vastaan, niin ajovaloja ei ole ollenkaan. On ne erikoisia.